Moi, muuten toivottu tosi paljon videopostaus, niin nyt tässä sellainen olisi teille, kun olette niin paljon pyydellyt. Mä en nyt oikein kyllä tiedä, mitä mä tässä nyt selittäisin, kun mulla ei oikein mitään tärkeät asiaa. Mulla on tää jumpsuit päällä. Tää on niin oikeesti mukava. Mä voisin pitää tätä koko loppuelämä. Hei, kuka mulle soittaa? Moi. Mä kuvaan tässä just videopostausta. Haluatko sanoa mun lukijoille jotain? Mä soitan kohta, kun mä oon kuvannut tän. Okei. Joo, soita sit, kun sä lähet. Okei, moi. Emi soitti mulle, anteeksi nyt. Oli pakko ottaa, oli tosissaan töistä tärkeää. No, mitä vittua mä nyt selitän? Joo, mut kuitenkin, niin tää on ihan sika hyvä tää, tai kiva tää jumpsuit. Ja sit tää on kiva sille, että mä voin esim. Laittaa tän tälleen, niinku kokonaan. Sit, hei, nyt mulla jää hiuksia tähän väliin. Vai jää, eikö? Niin. Tähän tuli tällään, jääks vittu? No kuitenkin. Niin mä voisin mennä niinku tälleen esim. Ryöstää jonkun vaikka pankin. Hei, mitä vittua? Meniks tää rikki? Mitä? Apua! Rikoiks mä tän? Voi vittu! Tää ei oo oikeas todellista. Meniks tää vittu rikki oikeesti? Apua! Mitä vittuu? Vittu mä tapan kohta jonkun, saatana! No hei, mun pitää nyt selvittää, että meniks tää rikki, niin mä nyt vitti tässä kameraa ja riisuu tätä pois. Ei vittu, se meni rikki. Siis siitä meni toi vetoketju rikki. Voi vittu mä sanon. Siis just vittu kun mä ostin, mun tää mennä vittu vaihtaa sinne kauppaan. Mä vittu vaadin uuden. Oh, vittu. Just vittu. No. Kuitenkin. Ja mulla on tää mun yöpaita päälle, et älkää naurako. Tällainen ihana sota. Ja tota, niin. Mut mä jatkan tätä kiukutteluuni. Moikka, ootte ihanii.